Moi kaikki FCMSin katsojat. Me ollaan just tultu Ideaparkista ostamasta herkkuja, mitä me maistellaan tässä videossa, ja myös vähän muutakin. Koska me myös ostettiin siellä Ideaparkista tää Euroopan liigapallo, millä pelataan tää Euroopan mestaruus tänä vuonna. Joten me eka nyt tässä esitellään se. Se tulee tosiaan tämmöisessä boksissa, ja tää on koko vitosen pallo. Mites tää nyt avattiin? Tästä. Tälleen. Eli se pallo näyttää tälle. Joo. Me ostettiin tosin tää Intersportista, joten joo. Tässä on tää Euroopan liigapallo, millä tänä vuonna se mestaruus pelataan. Ja jos te haluatte, niin te voitte laittaa kommentteihin, että ketä te uskotte, että voittaa tämän vuoden Euroopan mestaruuden. Mä itse toivoisin, että ehkä Ranska voittaisi, tai mä veikkaan, että Ranska voittaa, ja mennään seuraavan tuotteen pariin. Eli tää meidän eka tuote tässä, mikä tää herkku on Fluffy Stuff Cotton Candy. Se näyttää tältä ulkopuolelta. Sitten aletaan avaamaan. Okei, siis täällä on vaan tämmöstä hatteraa sisällä. Pinkkiä ja keltaista. Mut sitten käydään syömisen pariin. Niin me arvostellaan tää aina 0/5. Jo 0-5 pisteeseen, eli 0 on tosi huono ja 5 on niinku, et silleen, että on maailman parasta. Tai silleen, että on tosi hyvää. Okei, me siis... Niin. Niin sitten eka tuote. No niin, me maistellaan NYT nyt. Tää maistuu sillain mansikalle. Tää on hyvää. Tää on jonkun mansikan ja banaanin yhdistelmä. Suosittelen maistaa tätä. Niin. No on tosi hyvää. Mun mielestä me ostettiin tää normaalista jo. Nämä kaikki herkut on niinku normaalista. Paitsi Paitsi 2. 2 on normaalista. Oletteko te valmiita antaa arvosana? Onko Jonttu lisää? Okei. No, tää on semmonen 4/5. 4/5. Tää on mun mielestä 4/5 myös. Mä myös tää on ehkä 4,5/5, koska joo, mä tykkäsin tästä aika paljon. Mutta ei ollut ehkä niin hyvää, että tässä voi tulla vielä ehkä parempia. Ja joo. Mennään sitten seuraava herkun pariin. Nyt me maistellaan riisissuklaa, se on tämmönen. Ja joo, mennään maistelun pariin. Taas pitää ottaa sakset tähän, että tää saa auki. Ja joo. Tää tosiaan tulee tämmösissä. No, tää on nyt sixpack. Niin tää on nyt sixpack, eli tässä tulee 6 kappaletta. 6 kappaletta näitä suklaata, ne on tämmösiä. Ja No, joo, tässä on kaikille 2. nää näyttää sellainen vähän kekseiltä. Nää näyttää vähän kekseiltä, nää on tämmöstä. Ja missä ympyrät. No niin, maistellaan myös. Täällä on jotain maapähkinävoita ja jotain tämmöstä sisällä. Okei. Mun arvosana on 3/5. Nää ei ollut mitään parhaimpia, mutta on nää ihan hyviä. Mulla on nää 2,5/5. Mä annan riisisuklaalle 4/5, koska tää oli semmonen hyvä makeen ja suolaisen yhdistelmä, että joo, mä tykkäsin tästä ihan. Eli kun mennä seuraava herkun pariin taas.
No niin, eli nyt meillä on vuorossa tässä Sour Patch Kids. Nämä on normiversio, kun näitä on niitä myös vesimeloneita, niin nyt on tää normiversio. Ja joo, musta tuntuu aika moni on teistä syönyt näitä, koska näitä on saa myös normaalista ja kaikkialta muualta ostettua. Ja joo, ne on nykyään oloin aika suosittuja Suomessa. Jos joku ei tiedä, niin ne on tosiaan tämmösiä. Ne on sillai ihan niin, Tämmösiä. pukkelimuotoisia. Josta vaikka kaikille pari. Esim. Täällä on tämmöitä vähän vaaleanvioletta, vihreitä, mustia. No näitä on aika monen värisiä, melkein. Keltaisia, oransseja, niin. Aika värisiä. Okei. Joo, eli kun mennään maistelemaan. yhteen. Vihreä on joku limeä, musta tuntuu. Oranssi on joku jaffa tai joku appelsiini. Musta on ihan vaan normi. Oletteko valmiina antaa arvosana? Joo. Okei. Mä annan 5/5 nää molempireita. Mä annan vihreistä 3/5. Sitten oranssista mä annan 4/5 ja mustista mä annan 5/5. Joo, annan näistä kaikista yhteensä 5/5. Nämä on yhtiö mun lempi karkeista, mitä mä oon maistanut ja Seuraavan karkean. Nyt maistetaan Hershey's Cookies and Cream patukkaa. Tältä näyttää. Taas saksilla. joo, eli ainakaan mä en oo ite tätä koskaan maistanut. Niin musta tuntuu, että tää tulee olemaan aika hyvän makusta. Mä en oo ikinä tämmöstä maistanut. Tässä on niinku täpliä aika paljon. Sitä. Näyttää vähän oudolle tää. Joo, me otetaan sillä... Yksi rivi jokaisella. Niin. Yhdessä rivissä on... Kato, täällä takana on tämmösiä. Joo. Eli voit myös kommentoida tämän videon, että ootteko te ikinä maistanut näitä karkkeja ja herkkuja. Ja jos te ootte, niin mikä näistä on teidän lemppari? Ja joo, eikö mennä maistelun pariin? Ai, on hyvä. Tää on hyvä. Okei, ootteko te valmiina antaa arvosanat? Joo. Okei. Mä annan tälle 4/5. Mä annan tälle 4,5/5. Mä annan tänne 4,5/5. Tää oli tosi hyvän makusta. Mä luulin, että ei alussa olisi näin hyvä, mutta kyllä tästäkin oli näin hyvä. Voiko mennä seuraavan herkun pariin? Nyt me maistellaan Nets-karkkeja. Musta tuntuu, että aika moni on maistanut näitä. Sitten. Nämäkin on myös aika suosittuja tässä normaalissa. Ollut jo vähän sen aikaa. Ja ne on sellainen ihan pieniä, niinku, että niitä kyllä saisi aika paljon kerrallaan, kun ne on niin pieniä. Kaikki ottaa vähän käteen. Näitä on aika paljon. Ja näitä on, kuten tästä näette, mä otin aika vähän mun käteen ja näitä tuli näin paljon. Nämä on tämmösiä pieniä pipanoita, jotka on tämmösiä eri värisiä, vähän sateenkaaren värisiä. Okei, sitten maistelu. N1. Nyt. Oli hyvä. Joku ettei se et maasta niitä. Ei ollut mahdollista.
Okei. Mut mä arvosanasta 55, koska tuolla on, ne on niin pieniä, mutta se on just hyvä, kun niitä on niin paljon siellä, niitä jää niinku aika paljon sellaisia paketteja, jos syö vähän kerrallaan. Mullakin on toi sama, niin on aika eri makuisia. Niinku, näitä on nämä niinku maistuu hyvältä, kun laittaa kaikki niinku samaan aikaan. Mä annan tän 4,5/5. Tää on hyvää. Nää maistuu vähän, maistuu jokainen erilaiselle, kun näitä on monta väriä, niin tää on just hyvä. Ja joo. Mut mä luulen vielä, että tuolta saattaa olla parempia herkkuja vielä tulossa. Niin joo, et älkää vielä jättäkö videoa tähän. Täällä on vielä meillä 3 herkkua, jotka on aika suosittuja varmaan. Seuraava herkun pari. No niin, eli nyt on vuorossa Takis Fuego. Musta tuntuu, näitäkin on normaalissa myynnissä. Ne on ollut aika suosittuja viimeisen ehkä 2 vuoden aikana. Niin joo, musta tuntuu, että moni teistä on maistanut näitä. Ja niin on meistäkin varmaan kaikki maistanut näitä. Joten joo. Okei. Näyttää tosiaan tommosia pötkylöitä. Ja joo. Tässä on esim. Eri makuja, mutta sillä ei, niin, että ne muut ehkä voi olla tulisempia tai niin. Okei. 3, 2, 1. Onko paha? Mitäs mä onko tulista? Lähti juomaan. Lähti vähän juomaan sun. Onko tulista? On vähän. Tää on aika paljon. Mennään seuraavan karkkiin. Okei. Nyt tulee Pringles. Tää on pizza flavor Pringles. Toivottavasti ei tule eräälle taas vahinkoa. Niin Adamille taisi olla vähän tulista ne takissit sun mielestä. Mikallekin on aika tulisia. Mulla ei. Joo. Näitä tosiaan ne on Tanskasta ostettuja, että joo, mun mielestä näitä ei saa Suomesta. Mä en tiedä. Kommentoikaa tohon, että jos te olette nähnyt näitä jossain, koska mä en niitäkään ainakaan. Okei. 3, 2, 1. No. Okei, ootteko te valmiita arvosanoilla? Joo. No. Okei. Mun mielestä se oli sellainen 3/5, koska mä en tykkää kauheasti, kun tuossa oli jonkun niinku juustopizzan ja niinku pepperonipizzan joku yhdistelmä. Ne ei ole kauheasti mun lemppareita. Mulla on joku 3/5, koska näissä joku salmin maku. Vieläkö tuntuu? Salmin maku ja joku. Niin. Joo. Mun mielestä mä annan näille arvosanaksi 4/5, koska tässä on semmonen juusto. Mä en tiedä mitä muun, mutta ainakin juuston maku näissä. Ja joo, nämä maistuu jotenkin silleen erilaisilta kuin ne muut Pringlesit. Ja joo, niitä muita Pringlesia on tullut syötyä aika paljon. Joten joo, näitä ei ole tullut niin paljon syötyä, joten se oli vähän kiva juttu muistaa jotain uutta Pringles-makua. Ja joo, ei kun mennä seuraava herkun pariin. En oo mä, joka syö paljon Pringlesia. Tämä on meidän viikkoherkku, tää on Pinky Prime. Musta tuntuu, että aika moni on maistanut tätä. Tätä saa aika paljon Suomessa 3 eurolla. Ja joo, tää on nyt viime vuonna kesällä ainakin ja viime vuoden keväällä. Tää oli ainakin tosi suosittua, tää Prime. Niin aika moni on varmaan nyt tätä maistanut. Ja aika monella on varmaan mielipide tässä, niin te voitte laittaa tämän videon kommentteihin jotain, että tykkäsittekö te tästä vai ette. Ja laittakaa myös, että mikä on teidän lempi Prime-maku? Jos olette maistanut Prime. Tää on pinkin väristä. 3, 2, 1. Okei, arvosana.
Tää on ihan hyvä, mutta ei parasta, kun esim. Joku muutkin on todennäköisesti maistanut Ice Poppeja tai jotain Lemon Limea. Mutta mun mielestä ne on ehkä vähän parempia. Mutta nää mässyttää tää karkkia vieläkin. Ja, mutta esim. Tän maku on suomeksi mansikka vesimeloni. Niin oli se ihan ok. Mä sanon tän 4/5. Mä sanon tälle 3,5/5, koska joo, tää on mun mielestä vähän ehkä liian makee. Ja niitä muita on parempia kuin mun mielestä tää. Et mä en paljon tykkää tästä Prime-mausta, että ne muut on mun mielestä parempia. Tänne. Eli tää video taisi olla tässä. Ja joo, sori kun ei ole nyt tullut niitä futisvideoita, mitä me luvattiin tossa keväämällä, että tulee. Tuolla, joo, kuten näkyy tästä, tuolla on vieläkin lunta, niin sitten me ei oikein pystytä kuvaamaan futisvideoita vielä. Mutta joku parin kuukauden päästä niitä futisvideoita kyllä alkaa tulemaan. Koska siinä me mennään tässä lähellä olevalle Tekonurmelle tekemään futishaasteita ja kaikkea tämmöstä. Ja joo, te voitte laittaa tämän videon kommentteihin vielä, mitä haasteita te toivotte, jos me mennään joku päivä Pirkkahalliin tekemään futisvideoita sinne Tekonurmelle, mikä on siellä sisällä. Ja sitten keveämmällä, mitä videoita haluatte nähdä, jotain futikseen liittyviä videoita. Jotta joo, tää video nyt alkaa olemaan tässä, joten joo, sanokaa heippa pojat. Heippa!